Peltoja on lannoitettu perinteisesti mineraalilannoitteella tai karjanlannalla. Näiden lisäksi nykyään voidaan käyttää orgaanisia lannoitevalmisteita ravinteiden lähteenä. Komposti ja märätysjäännös ovat esimerkkejä orgaanisista lannoitevalmisteista, jotka voidaan valmistaa kasvi- ja eläinperäisistä jätemateriaaleista. Niiden avulla peltoon voidaan lisätä sekä ravinteita että orgaanista ainesta. Orgaanisia lannoitevalmisteita tuotetaan eri puolilla Suomea sijaitsevissa biolaitoksissa. Orgaanisen aineksen käsittely voi olla esimerkiksi kompostointia, mädätystä tai kemiallista prosessointia, tai aines voidaan kuivata korkeassa lämpötilassa ja puristaa pelleteiksi. Orgaanisten lannoitevalmisteiden sisältämien ravinteiden avulla mineraalilannoitteiden käyttöä on mahdollista vähentää. Erityisesti jatkuvassa viljanviljelyssä orgaanisen aineksen lisääminen peltoon on tarpeen. Näille lannoitevalmisteille tarvitaan yleensä väliaikainen varastointipaikka pellon lähistölle. Varastointiratkaisuja on selvitetty ja niitä ohjeistetaan kansallisella tasolla. Orgaaniset lannoitevalmisteet levitetään ja mullataan yleensä ennen kylvöä. Levitys on tehtävä huolellisesti, jotta tuotteen liukoinen typpi saadaan levitettyä tasaisesti. Orgaanisia maanparannusaineita käytetään tyypillisesti kattamaan useamman vuoden fosforilannoitustarve. Nyt tarkastelemme pellettimäisen kuivarakeen levittämistä. Kuivarae tai jauhe on tyyppinimi, johon kuuluvia tuotteita voidaan käyttää maanparannusaineena muun muassa vilja- ja energiakasveilla sekä maisemointiin ja viherrakentamiseen. Se kuuluu orgaanisiin maanparannusaineisiin, eikä sillä ole erityisiä rajoitteita seuraavien vuosien viljelykasveille, vaikka sen raaka-aineena olisi puhdistamolietettä tai vastaavaa. Viljelijä voi levittää lannoitevalmisteen itse tai käyttää urakoitsijaa. Urakoitsijan kalusto voi olla tehokkaampi, mutta sen saatavuus ruuhkaisena levitysaikana voi olla huono. Omaa kalustoa käyttäessään viljelijä voi levittää lannoitevalmisteen haluamanaan ajankohtana. Orgaanisen maanparannusaineen käyttö suunnitellaan hyvissä ajoin ennen levitystä valmistajan antaman tuoteselosteen perusteella peltolohkon viljelysuunnitelmaan teon yhteydessä. Suunniteltuaan kuivarakeen käytön viljelijä teki tilauksen ja kuljetusliike toi rakeen pellolle päivää ennen levitystä. Kuivarae toimitetaan yleensä juuri ennen levitysajankohtaa irtotavarana pellolle, josta se kuormataan levittimeen. Tässä tapauksessa levitys tehtiin keväällä, kun peltolohkon maa oli kuivunut sopivasti. Tämä kuivarae on rakenteeltaan pellettimäinen ja hyvin kova. Pelletin pituus on 0,5–2 cm. Kalkinlevitysvaunu toimii tällaisen kuivarakeen levityksessä hyvin. Yleensä kalkinlevitysvaunu on varustettu kuormaimella, joten erillistä kuormainta ei tarvita ja vaunu voidaan kuormata traktorin ohjaamosta poistumatta. Kalkinlevitysvaunun työleväys on suuri ja kova pelletti lentää levityksessä hyvin kauas. Puhdistamolietteestä valmistettu kuivarae sopii erityisesti fosforin varastolannoitukseen ja sitä käytetään niin sanotun nitraattiasetuksen ja ympäristötukijärjestelmän ravinteiden käyttörajojen mukaisesti. Pelletin levitysmäärän tavoite on enintään 5 tonnia hehtaarille. Se määräytyy yleensä kokonaistypen pitoisuuden mukaan. Hehtaarille saa levittää kalenterivuodessa korkeintaan 170 kiloa kokonaistyppöä orgaanisena lannoitevalmisteena tai lantana. Kalkinlevitysvaunu sopii tälle levitystavoitteelle hyvin, koska levitysmäärä on lähellä kalkin levitysmäärää ja kuivarakeen tilavuuspaino on lähellä kalkin tilavuuspainoa. Levitys voi onnistua myös mineraalilannoitteiden levittämiseen tarkoitetulla keskipakoislevittimellä. Levitys voi olla kuitenkin hidasta, sillä keskipakoislevittimet on suunniteltu mineraalilannoitteiden levitysmäärillä. Keskipakoislevittimien säiliön kokoa voi kasvattaa korokelaidoilla rungon kantavuuden rajoissa näille levitysmäärille sopivammaksi. Markkinoilla on myös levittimiä, jotka on suunniteltu sekä kalkin että lannoitteen levitykseen.
Niiden säiliökoot sopivat paremmin kuivarakeen levitykseen kuin tavanomaisen mineraalilannoitteen levitykseen tarkoitetut keskipakoslevittimet. Kuivarakeessa liukaisen typen osuus kokonaistypestä on yleensä hyvin pieni ja esimerkiksi viljakasvusto vaatii typpitäydennyksen mineraalilannoitteena, joka on syytä sijoittaa kylvön yhteydessä kylvölannoittimeen. Täydennyslannoitus tasaa liukoisen typen levitysmäärän vaihtelua ja varmistaa typen saannin kasvun alkuvaiheessa. Kalkinlevitin levittää pelletit siivellisillä lautasilla samaan tapaan kuin keskipakoislevittimet levittävät mineraalilannoitteen. Oikea työleveys on valittava levitettävällä tuotteella ja levitysnopeudella toteutuvan levityskuvion perusteella niin, että tuotetta tulee joka kohtaan mahdollisimman sama määrä. Sen tähden ajotapaan ja levittämisen säätöihin on kiinnitettävä huomiota. Levitettävänä olevan kuivarakeen kosteus ja koko jakoma vaihtelee vain vähän, mikä parantaa mahdollisuuksia hyvän työnjäljen saavuttamiseen. Yksittäisellä ajokerralla ajolinjalla levittyvän pelletin määrä on suuri ja sen määrä pienenee etäisyyden ajolinjasta kasvaessa. Levityskuvio voidaan määrittää esimerkiksi asettamalla pellolle riviin määrävälein tuotteille sopivia keriumattoja, ajamalla mitattavilla säädöillä rivin yli ja punnitsemalla matoille kertynyt määrä. Sopiva työleveys voidaan hakea esimerkiksi lomittamalla punnistustuloksia taulukkolaskimella sarakkeen tarkkuudella erilaisia sarakemääriä ristiin. Sarakkeiden väri vastaa keruumattojen väliä. Kunkin sarakkeen rivit lasketaan yhteen ja summasta piirretään jakaumakuvio. Kun se tyydyttää, oikea työleveys on löytynyt. Kuivarakeen syöttönopeus levityslautasille saattaa vaikuttaa levityskuvion muotoon. Yleensä liian suuri syöttönopeus johtaa hyvin huipukkaaseen levityskuvioon, jota on lähes mahdoton tasoittaa lomituksella. Syöttönopeutta säädetään pohjakuljettimen nopeudella ja säätöluukun asennolla. Myös kuivarakeen pudotuspaikka levityslautaselle on yleensä säädettävissä. Keväällä levityksen jälkeen maanparannusaine mullataan pintamaahan esimerkiksi joustopiikkijäkeellä osana kylvömuokkausta. Multauksella ei ole oleellista vaikutusta lopulliseen levitystasaisuuteen. Seuraavana oli vuorossa viljan kylvö ja täydennyslannoitus.